Kori in the House, suomeksi Korin koukerot, on kaikkien aikojen paras anime, jonka Walt Disney Pictures esittää. Sarja kertoo hervottomasta teinipojasta Korista, jonka isä työskentelee kokkina Amerikan presidentin virka-asunnossa Valkoisessa talossa, minkä johdosta hän saa käyskennellä siellä vapaasti ja tunkea nenänsä Yhdysvaltain tarkimmin varjeltuihin salaisuuksiin. Tämän nuoren ihmisoikeuksien puolesta taistelijan edesottamuksista on myös valmistettu Nintendo DS-peli. Ja sillä on peräti 95 pisteen käyttäjäarviot Metacriticissä, joten on selvää, että edessä on todellinen videopelihistorian virstanpylväs. Jo alkuruudussa sankarimme tulee meitä tervehtimään. Hänen aurinkoinen hymynsä kertoo meille, ettei ole mitään hätää. Kori on talossa, ja kaikki tulee kääntymään parhain päin. Me paljastamme Washingtonin luita ja ytimiessä asuttavat Deep State-syöpäläiset! Tarinamme alkaa, kun Cory juhlii voittoaan lelusuunnittelukilpailussa. Hän on valmistellut presidenttiä esittäviä bobblehead-figuureja, asia, joka ei hänen isänsä voisi liikuttaa paskan vertaa. Mies on joka ikinen elonhetki murskaavan stressin kourissa vaativan ja luottamuksellisen työnsä johdosta. Öitä myöten häntä kalvaa ajatus siitä, että hänen poikansa hölmöilyt saattuvat vielä maksaa hänelle työn ja perheen hyvinvoinnin. Mutta auta armias, tragedia iskee. Presidentin pirullinen tytär, Sophie, saapuu piinaamaan Korya. Hän on levittänyt tämän bobbleheadit ympäri huushollia. Kori on syystäkin silmittämään raivon partaalla, mutta antaa tytölle anteeksi, koska haluaa olla tämän kanssa hyvissä väleissä tulevaisuudessa. Korin on siis tehtävä sitä, mitä parhaiten osaa. Nuuskia Valkoisen talon salaisuuksia. Mihin lienee nämä bobbleheadit kätketty? Joita kutsumme tästä lähtien pomppupäiksi, koska kukaan ei ole vielä ennen vaivautunut suomittamaan bobbleheadia, mutta minä teen sen nyt. Pomppupää. Korin täytyy pitää tehtävänsä salassa kaikilta, erityisesti isältään, joka tappaisi hänet, jos saisi tietää. Aivan kuten hän tappoi Korin kaksoisveljen, joka hänelle edelleen kummittelee. Yksi pomppupää löytyy sohvatyynyjen välistä. Tuosta pöydältä lehden välistä. Keittiössä Kori saa isältään yllättävän tehtävän. Hän haluaa poikansa hankkiutuvan eroon Nuclear Nakashakioista, eli venäläisistä ydinkäristä. Ydinsota siintää jo välttämättömänä horisontissa, joten isä uskoo, että Amerikan on tehtävä ensimmäinen siirto. Neutralisoitua ryssät ennen kuin nämä ehtivät ensin. Isä tahtoo Korin hiipivän presidentin työhuoneeseen ja laukaisevan ohjukset isosta punaisesta napista, mutta Korilla on muita huolia. Kallisarvoiset pomppupäät on löydettävä. Hiljaa kuin hiiri, sulavasti kuin liskoihminen, Kori hiipii salaisen palvelun turvamiesten ohi Valkoisen talon kiellettyihin kerroksiin. Turhan tarkat vartijat hän sokaisee tuulihatuilla ja ryöstää presidentin lompakon. Sophie paljastaa Korille talossa olevien salaisten tunnelien olemassaolon, joiden kautta hän voi kulkea huomaamattomasti. Onko muita salaisia reittiä, joista minun pitää tietää? Tule takaisin 10 vuoden päästä, niin otetaan yhdessä selvään! Hakkeroiden turvajärjestelmiä, hiippailen salakäytävissä ja sokaisten muutaman agentin, Kori lopulta löytää pomppupäänsä, jonka jälkeen hän myy ne ostarilla ja päräyttää päälle korvia huomaavan rumpusoolon. Hienon päivän hieno ilta, mutta Kori ei arvaakaan, että huomispäivä toisi tullessaan. Aamulla hän löytää itsensä mielettömien zombien valtaamasta koulustansa. Hänen pomppupäänsä hypnotisoivat ihmisiä! Miten tämä on mahdollista? Olivatko hänen valkoisesta talosta löytyvänsä bobbleheadit sittenkin jotain valtion salaisen joukkotuhoaseen prototyyppejä? Kaos vallitsee. Zombit ovat pysäyttämättömiä. Koko Washington DC on menetetty. Kori tietää, että hänen on korjattava virheensä. Ainoalla jäljellä olevalla keinolla mitä on. Kori säntää presidentin työpöydän ääreen ja painaa isoa punaista nappia. Myöhemmin tuona iltana Kori löytää salin, jossa ei ole ennen käynyt. Sisällä häntä odottaa jatkuva 24/7 käynnissä oleva esitys ensimmäisestä elokuvasta, joka koskaan on Valkoisessa talossa näytetty. Kansakunnan synty.